vähän suunnittelin, että tekisin uuden avannon. Mutta tässäkin on kyllä yllättävän korkealla tää vesi nyt. Mut joo. Jospa minä kuitenkin kokeilen, että mitä siitä tulee vai tuleeko pelkkä katastrofi. Siinä paksu jää. Kuuma ainakin tulee, jos ei muuta. No kupsista. Ei taida kyllä avantoa tarvitse tehdä, koska tässähän se jo on. Astuin vahingossa tuohon reunalle. Niin siitä se vaan meni kuule tuohon asti. Voi vitsi. Mut joo, parempi näin. Tämähän on ihan sula. Onpa jännä. Mut jes, ei tarvii kairata. No niin justiinsa. Sinne avantoon minä sitten humpsahdin. Saapas täynnä vettä. Joo. No siinä ei onneksi ole tosiaan koskaan mitenkään syvää, että se on matala kohta, mutta yllätti silti, että no sehän olikin ihan jo auki mennyt. Kun sitten taas siinä laiturin päässä, niin siinähän oli ihan kunnon jää. Mut hyvä, että vaan toinen jalka humpsahti siihen ja en kokonaan tippunut. Ja ei tosiaan nyt tarvi sitten tehdä sitä avantoa, koska siinähän se jo nyt sitten on. Pitääpä mennä nyt sitten vaihtamaan kuivaa ylle.
lämpimät vaatteet päällä. Mennäänpä jatkamaan. No, on ainakin keväistä, jos ei muuten. Aurinko paistaa ja lämmittää ja lampikin alkaa tosiaan jo sulamaan. Oli tosiaan ajatus, että kun tuolla oli tuo vanha avanto, että pitäisikö tehdä uusi tuohon laiturille, koska ennen pitkää sitten tuonne ei tosiaan enää pääse tai se alkaa olemaan vaarallista. Mutta että tuossa vähän emmin, kun vesi on tosi korkealla, kun on näitä tulvavesiä tuolta tulee vauhdilla, että miten tuossa käy. Mutta no, onneksi huomasin, että siinähän olikin jo ihan laiturin kyljessä sulaa, niin saa nyt siitä sitten otettua veden. No, nyt voipi kyllä varmaan sanoa, että eletään jonkinnäköistä rospuuttoaikaa. Että on hankala liikkua metsässä jalan taikka suksin ja polut on liukkaat tai sitten on sohjoa. Mutta on ainakin kevät on edessä. Linnut jo laulaa tosi kivasti ja luonto herää ja pikkuhiljaa vihertyy ja näin. Ja päivät ovat pidentyneet. Nytkin on niin ihana, kun aurinko on vielä tosi korkealla. Tulin tosiaan taas tänne mökille muutamaksi päiväksi. No, lähinnä nyt taas polttopuita tekemään. Kävin hakemassa toissapäivänä sen uuden hakkuupölkyn sieltä metsästä ja toin sen nyt tänne. Ja tarkoitus olisi tässä näinä iltoina alkaa tuota rankakasaa tuolta koittamaan, että josko niitä saisi sieltä irti ja saisi sitten sahailtua. Mutta tänään en kyllä ota moottorisahaa, että ehkä tänään on tällainen katastrofipäivä, niin parempi on, että ei nyt enää enempää tunaroi. Minulla on tarkoitus nukkua nyt näitä öitä ihan ulkosalla, vähän eri paikoissa täällä ja katsoa, että jos onni olisi myötäinen ja sattuisi kuulumaan pöllöjen ääniä. Mutta ehkä minä menen nyt vähän katsomaan, että miltä nuo rankakasat oikein näyttävät. Saattavat olla vähän jäässä. Ja osa on varmaan mennyt jo vähän huonoon kuntoonkin, kun ne on siinä ollut tosiaan jo pidemmän aikaa.
Mutta eiköhän sieltä ihan hyvääkin puuta löydy. On sentään ainakin uusi kunnon hyvä riittävän korkea pölkky. Mutta vähän tässä on kyllä jäätä vielä, että saapi vielä muutaman viikon ootella, niin sitten on huomattavasti parempi liikkua täällä. Mutta mennäänpä katsomaan noita rankoja. Joo, tää on kyllä varmaan ainakin ihan toivoton tapaus. Ellei sitten tietty hajota tuota pressua. Onhan siinä taas puuta ja vähän hommaa. Nämä on näitä parin talven takaisia latvakaatoja, kun oli nuoskalumipainoja. Mutta ihan hyvän näköisiä. Mut joo, minähän voisin nyt samalla tässä kertoa vielä metsäkoulun uutisia. Ollaan tosiaan viime kerrat käyty läpi niitä harvennusmalleja ja harvennustarvetta sekä opeteltu käyttämään relaskooppia. Se on siis mittalaite, millä pystyy katsomaan, että onko metsässä jo harvennuksen tarvetta. Eli siitä on valmiiksi tehty tällaiset kaaviot eri metsätyypin ja mistä päin Suomea, etelä, keski, pohjoinen. Ja sen mukaan tosiaan, jos määrät täyttyy, niin sitten saa harventaa. Mutta että jos ei, niin sitten saavat puut vielä kasvaa. Et se oli ihan mielenkiintoinen, että en tosiaan ole ennen moisesta mittalaitteesta tiennytkään mitään. Ja seuraavalla kerralla käydään läpi metsäsuunnitelman tekoa. Minunkin on tarkoitus tuonne omaan metsikköön pieni suunnitelma tehdä. Käydä läpi mitä puulajeja sieltä löytyy ja mitä muuta kasvillisuutta. Ja sen mukaan sitten miettiä jatkoa, mitä sinne sitten voi tehdä. Vai tehdäkö mitään? Mut joo, minä voisin nyt mennä katsomaan itselleni ensi yön nukkumapaikkaa. Kiitos tosi paljon kun katsoit tämän videon.
Toivottavasti tykkäsit, vaikka olikin kaikenlaisia sattumuksia täynnä. Mutta joo, nähdään taas pian ja menkäähän kuulostelemaan pöllöjä.